Sekoittele vaan niistä kortteja. Tullaan. Teillä on semmoinen. Hyvästä. Hyvästä. Hei Martti, olin jo pitkän aikaa halunnut kertoa sinulle, että minä rakastan sinua. Noniin, hei teille Hei vaan kaikille. Noniin. Tervetuloa tänne. Iltaa Suomi-ohjelman pariin. Joo. Hoidetaanpa sitten ensin. Minä lukisin tämän ensimmäisen uutisen käykö. Että Vaihe jo valmiiksi. kaikki tietävät, että ihmiset ajavat eläimien päältä. Kyllä vain. Mutta eilen iltana kello 7 aikaan oli tapahtunut sellainen jännä, Yhteensottelu. Niin. Ei kun siis tapaturma. että kissa oli ajanut ihmisen päältä. Niin joo. Joo. Minäpä kerran sitten toisin. No kerro. Kaikkihan tietävät sen Turun täältä Suomesta kyllä. Joo, tietää. Kyllä, siellä missä asuu se Robin Pakkalen. Joo, tietää. Joo, niin siellä oli tapahtunut semmonen juttu, että uutisjuttu, että oli ulkoavaruudesta oli laskeutunut sinne Turkuun semmonen UFO, niin tässä kyllä lukee. Niinkö? Kyllä isolla lukee UFO tuossa. Nyt sä Kato, lukee siinä UFO. sabotointia sanoo minä. Se kyllä ulkoavaruudessa sabotointia, mutta ei sille voi mitään. Joo. Ootas, mitäs tässä lukee? No niin. Mä nyt saa tästä selvää, että voisit lukea. Jospa minä luotsin siitä. Tai jos minä otan nämä. Mutta eli Lapissa oli eilen tapahtunut semmoinen tapaturma, että kun rosvo oli ryöstämässä mummoa, niin mummo potkasi sitä rosvoa sinne, mikä tekee miehestä miehen. Niin, kyllä vain. Joo, sellaisen paikkaan, mikä tekee miehestä miehen. Joo. Eiköhän vaiheta niitä uutisia. No, sitten taisi jo uutiset loppua, että hyvää iltaa sinnekin. Poika. Et sinä akuankkoja lukemalla mitään opi, että tiedä maailmasta enää yhtään mitään. Tiesitkö sä, että K-Marketissakin on tänään alle, että jos sä haluaisit, niin voisitko sä käydä hakemaan tätä luomunäydän paahtopaistia? Mikset? Mua kiinnostaa. Mutta sitten et olisi tiennyt, että pandapalaset on demaarivaltaan, niin palas. Et sinä poika enää tiedä mistään mitään. Mua ei kiinnosta, haluan akkariana. Jos minä kuitenkin jätän tän tähän, että jos vielä palaa mieleen.
Harkitse edes. Lyhytaikaisen hoidon kehittämiseen siirrytään vanhuksia pois osasta. Myyrin kodissa ja Simonkylän vanhusten keskuksessa keskitytään lyhytaikaisten asukkaiden hoitoa kahdella. Ei kiinnosta. Euroopan vahvin pankki Vantaa.